Morjes. Ollaan kokeilemassa näitä 30 reppuruiskuja. Katsotaan, sopiiko ne mahdollisesti boorin levitykseen. Niin idea on katsoa, että voisiko löytyä tällaisilla pienimuotoisilla kohteilla joku yhden metsäomistajan tarpeisiin kätevästi sopiva ratkaisu. Tämä Grow on ostettu Puuilosta ja hinta oli luokkaa 30 €, kuten niin kuin äsken totesin. Ja ensivaikutelma tästä niin käyttöönotosta on erittäin hankala. Tässä on kyllä käyttöohje ja jopa suomen kielellä, mutta siinä on vain se ongelma, että siinä ei kerrota, miten tämä pitäisi koota. Ja siitä seuraten tässä on niin kuin ensinnäkin tämän niin kuin pumppausvarren kiinnitys jäi niin kuin joltain osin mysteeriksi. Toivotaan, että se nyt kestää sen aikaa, kun me kokeillaan tätä. Ja sitten tämä näiden valjaiden kiinnitys oli toinen asia, josta todella olisi tarvittu lisätietoa, mutta emme saaneet. Ja tässä jouduttiin, niin kuin nyt kuva näyttää, niin improvisoimaan, että saadaan tämä nyt selkään. Tästä niin kuin kokoonpanosta ei voi antaa kovin paljon pisteitä. Et katsotaan nyt, että pystyykö tämän levittämään tuota booria. No, XA oli niin kokoamishommaltaan paljon yksinkertaisempi, koska vivusto oli valmiina paikoillaan. Ainut oli sitten, että nämä hihnojen kiinnitys tänne säiliön alaosaan, ja tämäkin kävi hyvin kätevästi, eli tarvitse pujottaa vaan tähän reikkään ja vetästä se lukitusasentoon. Ja näin tämä on näppärästi käyttö valmis, ja sitten tuon kohteen mukaisesti on pussille näitä suulakkeita, minkä mukaan voi valita sitten. Ja tuohon boorilevitykseen eli valittiin nyt tämmönen 2 venttiilillä oleva suuti, joka on noin 30 asteen kulmassa on sitten toisiinsa nähden. No tässä tuli nyt suuttimen vaihto, että koska nyt alkuunsa näytti tulla tuplasuuttimella menevän liian paljon tätä liuosta tänne maastoon. Osittain myös sen takia, että on vaikea kulkusta. Tässä on niin pitkä heinikko, joka ei ehtinyt kasvaa, että liikkuminen on hidasta. Eli pitäisi jättää sitten semmosia tavallaan ruiskuttamattomia pätkiä tuossa, että ei yhtenäisesti sumutta siihen. Mutta kokeillaan tällä ykkössuuttimella nyt sitten jatkaa tätä. Ja ei kun menoksi. Tässä kun pumppaa tätä painetta, niin täällä pääsee suunnilleen tämmöisen ehkä 15-20 metriä menemään. Tämä on kyllä ainakin nyt ensimetreillä näyttää, että tämän laitteen toimivuus tuolla yksireikäisellä suuttimella on ihan hyvä. Ja sitten se, mikä tässä nyt kun näkee nämä taimet tuolta heinikosta, niin pystyy etenemään suunnilleen niin kuin taimirivin välissä ja levittämään tätä niin kuin ainet. Toki se nyt sitten loppui tähän, kun tuli tämä hirveä risukasa. Et jos mä nyt miettisin, mikä olisi tympeet mehtähommissa ollut, niin lähinnä tulee mieleen 80-luvun puolivälissä, kun olin Teiskon metsänhoitoyhdistyksellä, jossa istutettiin paljasjuurisia, jumalattomana isojuurisia kuusia muokkaamattomaan risusseen maahan urakalla. Niin jos nämä olisi vaihtoehdot, niin sitten en tiedä kummasta valittisin, mutta muita vastaavia tarjokkaita ei tule mieleen. Ja nyt tämmöinen käytännön havainto tuli tässä näin, että jos on navakkaa tuulta, niin tätä ei välttämättä kannata tehdä kovin vastatuuleen, koska tämä boori tulee silmille. Sen verran utunt tää tulee. Mutta nyt näin äkkiseltä ajatellen, niin tämä, vaikka tää on hirveän hankala laittaa toimintakuntoon tää Puuilon Grow, niin
Tää on kyllä ihan toimiva tässä hommassaan. Grow näiden alkuvaikeuksien eli tämän kokoonpanon jälkeen niin osoittautui itse asiassa ihan näppärästi toimivaksi laitteeksi. Ja kyllä tämän kanssa pystyy levittämään tätä booria ainakin taimikkoa. Ei mitään ongelmia, kunhan se vaan kestää. Et sitä me ei nyt tämän kokemuksen perusteella vielä tiedetä. Entäs miten se FXA-malli ja K-rauta? Kyllä, tämä on ihan käyttökelpoinen vaihtoehto ja minusta minun kokoiselle kaverille vielä ennen kaikkea käyttökelpoisempi Mikkoon verrattuna. Tämä koko ero on, eli Mikko 16 litraa ja minä mieluummin tällä 12 litraa. Tämä toimii ihan hyvin.